päätökseni lähdetä seuraamaan toista karttaa Fierce eSportsin ja SJ Gamingin välillä. SJ tarjosi aika hyvää kaktusta persaukseen tossa Fierce-äijille eka kartta osalta, ja katsotaan miten toisessa kartassa Infi sitten käy, joka on Fierce mappipikki. Lähteekin tuohon Tero-puolelle nyt sitten vetämään huutomerkki Tupekon komento tosiaan. On sellainen, että sillä osallistut arvontaan, jossa kaksi lippua tarjotaan sitten, että on tarjolla. Tupekon 2019 tapahtuma, ja siellä voi tosiaan käydä sitten vaikka katselemassa CSN SM-kisoja. Lippu tarjoaa Elisa Viide Sport, joten siellä sitten muun muassa SJ Gamingin pystyy näkemään. Riittää, että sen kirjoittaa kertaalle, ja se botti ei anna teille mitään vastalausta, mutta kyllä jokainen siitä, kuka sen kirjoittaa, niin mukana tuossa arvonnassa sitten on. Kun sinne B:lle lähdetään lopetun sitten Fiersen toiminta puskemaan. 3-4 päästään, siellä on kuitenkin Jamppi, joka viimeksi onnistuu uspina nyt sitten SM paukuttama taskuun. Katsotaan, miten nyt Tarrano löytyy. Sieltä ainakin ensimmäinen lähtee hakemaan lisää. No lopulta sitten Frey Lana kaveri sieltä pois ja näin. Arvid ja Xortte jää kahdesta jälleen. Siitä tulee jo seinään, kun läpi vähän kuulaakin kalloa Arvidille. Ja näin jätetään lopulta Xortte nyt sitten. 1-3 Arvidilta tippu kitit itseasiassa tohon Raksa puolelle, eli Xortte pystyykin sieltä poimimaan, odottaa kuitenkin hyvällä maltin, kun lähtee haastamaan nätti Vantappi ensimmäisenä Astro sieltä nyt kuitenkin semmonen ristituli asetelma, ja ei sitä kerätäisi hyödyntämään, kun Frey poimii kolmannen Frankin tasku, ja näin saadaan ensimmäinen kierros nyt sitten Fierselle tässä kartassa, ja ei ihan samanlaista rakettialkua nyt sitten nähdä SJiltä, mitä naputteli tuossa ensimmäisessä kartassa. Sieltä kuitenkin lähdetään nyt sitten forceamaan SJ:n puolelta pistooleita. Pistooleita paukutellaan taskun täydeltä, hyvän määrä granaatti sinne myös saaret savua ja valoa, millä pystytään lähtenyt sitten estämään tuota hyökkäystä Xortte. Siitä spottaakin ensimmäisen kaveri kuitenkin vielä laake, ja ei saada osumaan, kun banaani on ottanut nyt sitten kokonaan jo haltuun tosta Fiersen kaverit. Ja näin ollen tilaa hyökkäykselle suoraan Jamppikin, vaan spottaa tätä edustaa nyt ja tietää, että siellä ainakaan vielä ketään on kolme kaveria. Siinä kuitenkin on jo talo nyt sitten onnistunut ryhmittäytymään Fiersen kavereilta, ja näin siitä Arvidi on tuossa lipalla nyt vähän kuikuilemassa edelleen meininkiä, ja savu sinne tulee, ja lähteekö siitä savustepa menemään nyt sitten läpi. Arvidi joutuu ainakin lähtemään tuota valoa karkuun, sen verran hyvin se poppaa tonne syvälle, mutta ei lähde vieläkään Fierce irtoamaan lopullisen hyökkäyksen. 50 sekuntia kellossa aikaa on, ja hyvin varovasti kyllä pelaa nyt tätä kierrosta numero 2 eteenpäin. Tämä on tyypillistä Inferno toisella, että pelataan semi hitaasti. Tiedetään varmasti, että kaverilla on force siellä, kun savuja ja muita on lentänyt, että kuitenkin edelleen karoneita löytyy. Yksi savu, mitä heittää, ja valoa myös, että kuitenkin nyt lähdetään sitten puskemaan Jampin Dessu laulaa, löytää ensimmäisen, saa karoneita, vaan lähtee ottamaan lisää, löytää vielä toisen, kun lopulta Astro ottaa sieltä traden pois, ja näin kun alle lähdetään tekemään puskua, niin kellossa 20 sekuntia aikaa. Arvidin, joka on tehnyt ennenkin isoja pelejä, sai lähteä naputtamaan, mutta kuitenkin annostaa yhden sitä karoni, vähän vaikea näköistä on, niin siksi se kohti tuo ammuta, kuitenkin Xortte saa kaverista pois, näin pommi menee maahan, ja jätetään Frey 1-2 tilanteeseen. Sädiksillä on HP:ta, Xortella sen sijaan ei, joten Sädiksi lähtee ketenemään tätä lipalta nyt sitten melko vauhikkaastikin selkään. Tais kuulla, että sinne montupaille hyppäsi Frey, ja nyt lähtee kyllä semmonen täsmänaatti sinne, että Frey pehmittyy puolikkaaksi. Poimii kuitenkin ensimmäisen kaverin sieltä, näin lähtee Sädiksi vauhilla menemään päälle. Kittejä ei oo, löytää kuitenkin pään sieltä, ei muuta kuin kohti pommia. Vielä pienet piruotit siinä otetaan, ja näin kun pommi sitä kerkeä kuitenkin Sädiksi purkamaan, niin SJ Gaming tulee tasoittamaan nyt sitten yhteen, kun pistooli force tuottaa se halutun tuloksen, ja näin saadaan sitten ote saman tien takaisin. SJ Gaming puoli, kun tosiaan palkintona on siinä se, että voittaja varmistaa vähintään MDL-karsintapaikan ja pääsee samalla semifinaaleihin asti. Ei ole etenemään tässä SE Advancedin liigakaudella tosiaan voittaja, tai tämän liigan voittaja etenee sitten suoraan kohti tuota mikä tää on? Suoraan MDL-liigaa, missä tällä hetkellä suomalainen Havu on vielä mukana, joutuu toki pelaamaan karsinnat ja varmistamaan paikkansa sitten lopulta sieltä.
Observaatko tämän pelin itse? Kyllä, Jertsonen, teen tässä samalla observointihommia, joten joutuu keskittymään moneen asiaan yhtä aikaa. Mutta se on toisella taas, siinä on se etu, kun sä observoit itse, niin sä voit käytännössä itse niinku rakentaa sitä tarinaa siinä, että mitä sä haluat ruutu, niin sä voit puhua siitä, niin se on taas siltä osin helpompi. Kun sieltä lähtee sädiksi vaan haistelemaan tunnelmaa, näkee, että rampilla yksi pelaaja pitää vaan kulmauksena. No kaikki viisi kaveria, että se nyt tällä hetkellä Fiercellä vaan kattelemassa nyt tuota banaani, ja sinne lähdetäänkin koko köyrivoimin menemään. Xorte vaan virittelee täällä valoa, joten sädiksi jätetään B:n vetovastuun. Laittaa sinne vielä tuu suojasavua itselleen, kun sieltä nyt sitten löytyy. Oho, nyt mennään vähän villimpiä lentoratoja. Ainoastaan tosiaan hetkellisesti sädiksi yksin puolesta, mutta kyllä sen lopulta saa sitten kokeneen Xorten kaveriksi. Mitä granaatteja ei löydy Fierceltä, joten vaikea tulee olemaan, ja ampumalla pitäisi voittaa. Xorten kortti laudattaa sitä ensimmäisen frakin taskuun, sen jälkeen vähän valoa laittaa sinne vielä sädiksi. Kaveriksi lähtee naputtamaan, löytää sieltä kaksi saman tien pois. Kuitenkin näin se vaan B-saitti meidän tasa auki, ja kun jamppi tulee paikalle, löytää jälleen kaksi sieltä. Ja näin jää Essis yksinään möllöttelemään tuonne Raksalle. On toki löytänyt sieltä M4-sintiellä, mutta kun jamppi ei paljon tunne sanaa arvo. Ei sinne jätetä kaverille taas minkäänlaista saumaa lähtee yllättelemään ja kahteen yhteen. Siirtyy nyt sitten jo SJ, ja kuitenkin yhdellä säästöllä selviää nyt Fierce. Kriege ja pari kappaletta Esiksellä, ja Astrolta löytyy noin kolmella AK:lla. Mennään sitten muuten Kriege, jolle toivotan itse henkilökohtaisesti mahdollisimman nopeasti nerfiä. Ja sinne banaani lähdetäänkin nyt heittelemään sitten savuja oikein kunnolla. Me näköjään jäähän tuohon yhteen savun jumiin, joten ihan sitä olisi vähän kertaa tätä Infernon kartta kuvaa. Myöskään hiirtä tässä ei saa käytettyä tässä karttamoodissa, joten vaikea on lähteä nyt sitten piirtelemään. Kiitos Valve. Tuli tää uusi panorama uini, piirtomahdollisuus meni samalla sitten pois. Sädiksi jätetään kuitenkin lopulta puolustamaan nyt B:tä ainoastaan yksinään. Siellä käy Aleksi ja kumppanit ottamassa sillä aikaa kuitenkin jo edustan, eli tee risteyksen haltuja vaikka riskilläkin sinne sädiksi. Nyt lähtee jo hyppimään, kunhan ei kovin leveäksi vedä sinne spottasi itse asiassa ensimmäisen kaverin, että saa jälleen info, että siellä banaanissa olisi nyt sitten ainakin muutama soturi nähty, ja siellä lähtee jälleen nyt sitten Xorte kääntämään. Kun lähtee sinne tekemään pikku boostia nyt sieltä, meinaa jää sädiksi jo kiinni, laittaa vaan savu eteen fiksusti, ja ei muuta kuin karkuun annetaan kokeilu välimaan Mikko tulla sitten auttamaan sieltä. Esis on itse asiassa tuolla talopuolella nyt sitten kuitenkin tällä hetkellä yksi, mistä pystyy sitten lähteä hyökkäämään tänne A-saitille, jos haluaa. Mut vielä ei sitä tee vaan heittele, vaan tällä nyt käytännössä sitten myyntikama ja pitää vähän Arvidia kiinni. Mut ne on vaan yhden miehen talokamat, joten kyllä tässä hyvin väsii. Luvulla on, että B-hyökkäys, jota lähtee tulemaan, nyt lähtee itse asiassa savutkin lentämään 20 sekuntia kellossa aikaa, nyt pitää taas pelata vaan kello pois sädiksi. Löytyy täältä suihku, lähtee sisältä pikku kylvystä, saa sitä ainoastaan yhden kaverin pois. Xorte on kuitenkin erittäin hyvässä spotissa, jää kiinni sieltä itse asiassa, joten Arvidi jää nyt sitten yksin tänne Raksapuolelle riiteikiksi. Tämä lopulta vielä kääntyy, kun pommi saadaan maahan. Karonilla on pelkästään tämän autohaulikko mattotamppariksi tituleerattu. Arvidi poimii sieltä itse asiassa Stanlin sitten ensimmäisenä, kun Astro ja Frey on vielä erittäin heikkoina, joten kyllä tässä nyt sitten suosii HP:n puolesta mukavasti riiteikkiä Ashin puolelta, kun Karoni naputtelee lisää. Sitten kuitenkin lähtee Essis nyt pistämään takaisin vähän tuolla Kriegillä, ja lopulta kuitenkin yksinä vastaan poimii jompi sieltä, yksi vasta ykkösen käyty tilanne. Karonilta löytyy kitti, millä purkaa pommi vauhdilla. Ei lähde kuitenkaan sitä samantien tekemään. Essis voittaa tämän tilanteen lopulta, kun tapaan näistä kaikki kolme Ashinä jää, ja näin tasoittaa kahteen kahteen. Fierce, kun ei tätä pommia vaan saada purettua. Ja periaatteessa olisi voinut jopa lähteä ykköspurkuun kokeilemaan Karoni, mutta eipä sitä tietenkään. Mutta heppa se on täältä kotoa päin huudella, sanotaan vaikka näin. Joku pistoolilla mennään, ja Karoni ostaa jälleen nyt itselleen tuo hauliko. Ja lähtee sillä sitten kokeilemaan jamppi, joka tosiaan paukutti USPS:ssä tuohon Dust 2 CT-pislaan, niin jatkaa kyllä hyvin ottelua. 6-3 statsella menee tällä hetkellä edustaa, lähtee samat jottama kuitenkin Fierce nyt vauhilla haltuun. Lähtee sinne tekemään jopa vauhikas pusku nyt sitten A-saitille. Siellä on Karoni mattotamppari, kun se valmiina sieltä lähtee laulaamaan. Ja vauke, kun se käy jamppi poimii kuitenkin Fräke ja kaksin kappale. Kerkeä lattaamaan vielä tuon Dessu ja lisää päätä. Mikä tämä poika on, kun sieltä viimeinen kaveri paukuttaa kuitenkin sen vettä parkkeelta kovat. Ja jää jamppikin nyt sinne nippuun. Ja näin Esis sieltä nyt sitten
Yksi vastaa kakkosen, saa kyllä pommin tästä maahan, kun sen pystyy poimimaan Xartea Sadiksi. On molemmat tuossa kaaren puolella. Esi lähtee itse asiassa hakemaan Frankia, jäis! Välimaan Mikko painaa lopulta sen kuulan kalloa. Vähän menisi turhan jännäksi mennä. Ja näin, sieltä saadaankin sitten aika lisää. Kun SJ siirtyy 3-2, milloin toi tupekon arvonta on? Sanotaan, että viimeistään kun lähetys loppuu. Katsotaan, miten tässä lähtee hommat etenemään. Sieltä Astra painaa Kriekin taulu, muuten mennään pelkillä pistoolilla, joten 2 CT tai 2 DES, joten ei oo optimaalinen. Ei oo optimaalinen missään nimessä tää osto nyt sitten Fierseltä tällekään puolelle. Ja sieltä lähteekin nyt sitten Astra hakemaan midistä, laitetaan vielä X-rayt päälle, hyvän näköistä naattia. Tulee taskun parikilta HP, lähtee sen turvi jo lentelemään, ei kuitenkaan vielä ihan mahottomia vielä liekki. Polttelee nyt sitten Stanleyä vähän joka puolelta, lähtee kuitenkin hakemaan poimii Xarten siitä. Sadiksi ei pysty hakemaan tradea, kun ei tiedetä montako siellä banaani, se on Stanley lähtee hakemaan lisää, näin löytää ensimmäisen, mutta Frey hakee jälleen tradea, joten näin päästään yllättelemään noille pistoolille nyt sitten melko mukavastikin näitä. Siinä ja Astron Krieki vielä tekee lisää tuhoa. Karoni kuitenkin on edellä tuolla B:llä. Samaka Arvidi on tullut tänne talo syvälle. Pääsee melkein yllättämään Aleksiin siitä, kun kaveri painaa pikku sivuluisusta. Dessust ykönen naamaa ja jätetään lopulta Karoni yksinään puolustamaan tänne B-pommipaikan puolelle. Sieltä itse asiassa kukas siellä nyt sitten on se, että se siis kuulee nää Karonin liikkeet, tietää, että siellä se vaan loikkii, kun ei jäänyt Jussi konsanaan pellolla, kun porkkanoita etsii. Ja sieltä kuitenkin lopulta mennään vauhilla päälle. Aleksia vastaan käydään tiukkaa taistelua, nyt loppuu vaan laakit kesken, kun mennään seinän taakse. Ja 3-3, kun tosiaan huutomerkki Tupekonilla on pari lippua tarjolla Tupekonin. 2-päiväinen Tupekon lippu tarjolla ja siellä pelataan tosiaan Suomen mestaruuskisat Counter-Strikein osalta. Elisa Viihde tarjoaa näitä lippuja nyt tähän lähetykseen jaettavaksi. Ja kun kirjoitatte tuon komennon, niin ette saa tosiaan mitään vastausta siihen, mutta jokainen huutomerkki Tupekon kommandi kuitenkin rekisteröityy mukaan tuohon arvontaan. Sen verran kankia tuo botti on, että se ei sano silleen, että kiitos Kekeen osallistumisesta, kiitos Appe VCS osallistumisesta, kiitos Mikonen osallistumisesta, Lampirämpä, Jau Jau, Epikikki, Kaspe, ketä kaikkia teitä nyt onkaan, rakkaita mussukoita siellä nyt sitten ottamassa osaa tähän, joten kyllä kaikkien nimet pääsee mukaan arvonta koriin, kun sieltä sädiksi poimii Astro ensimmäisenä, kun jälleen SJ on forsenut tämän kierroksen lisää, lähtee Xarte hakemaan, mutta se vähän kostautuu nyt toi aggressius. Aggressiivinen otte, missä Arvidi viilettää täällä Tero talossa ja poimi sillä aikaa vielä Aleksin mennessä, joten nyt on kyllä sitten pihti otteessa Fiersäijät, kun melkein B:lle pitäisi lähteä sitten puskemaan. Ja todettakoon myös se, että riittää, että kirjoitatte sen vaan kerran, ei tarvitse sitten lähteä uusiaan kirjoittelemaan sitä kommandia. Kun sieltä Karoni on tullut tuohon savun taakse, oi, kun meinaa tulla vähän kuulaa siitä savusta, lähtee Frey sen verta pää sieltä vilahtaa, että osuu tuon laukauksen päähän. Stanley ja Esis lopulta nyt sitten kahdestaan jäljellä, ja näin jätetään lopulta Esis yksinään. Mies, joka on ollut kyllä nyt sitten ihan terävässä tikissä tämän pelin alun, ja nyt käydään kyllä semmoista kissahiirileikkiä tästä rahasta, kun vuorotelle voitetaan näitä kierroksia, niin ei oikein kummallakaan päästä tuota pankkia kertymään. Esi, se lähtee itse asiassa kääntämään vielä Aalle. Siellä kyllä Arvidin sitten syvällä talohoodilla lähtee vielä valottamaan. Sieltä lähtisi jopa hakemaan banaani, joten kyllä sinne Esi on nyt sitten pinchattu, että sinne B:lle pitäisi mennä 20 sekuntia kellossa, joten kiire alkaa myös painamaan rinnuksissa ja näin, kun sieltä lähtee kahtelemaan, niin jampin tähtäimen kävellään. Ja sanotaan, että siinä vaiheessa, kun meet Olkkosen Eliaksen tähtäimeen, niin ei ole mukavat oltavat. En ole itse päässyt kertaakaan kokemaan tuota hetkeä, mutta kyllä se toimittaa aina silloin, kun sinne joku eksyy. UKCS, LUL, nimenomaan. Näinhän se menee. Täytyy muistaa kuitenkin, että ei ole ihan täysin brittien varasta homma. Eli Alex, joka tosiaan on ruotsalainen, oli mukana tässä Gamertsin Tosi TV CS ohjelmassa käytännössä myös niin kuin Big Brother henkisesti istutettiin
pelaajia samankatolle ja katsottiin parhaat pois. Ja muistaakseni Aleksi oli ihan mukana, olisiko ollut jopa voittajajoukkuessa tai joukkuessa, kun finaalijoukkuessa ainakin oli mukana, sen muista, joten käydään itse asiassa vähän lunttaamassa täältä Aleksin profiilista. Teams oli itse asiassa jo voittajajoukkuessa mukana, koska on pelannut tota... Fnatic Academyssä myös, joten kyllä sillä tarkoittaa, että Alex on ollut mukana voittajajoukkuessa, kun voittajat tosiaan lunasti paikan Fnaticin riveistä, mutta sekin joukkue taisi kuihtua yhtä nopea kasaan kuin mitä sitten nousikin, kun sinne lähdetään kuitenkin B:lle nyt sitten hyökkäämään vähän. On Sadiksillä nyt vaikeen näköistä ton Kriikki, kun se poimii ensimmäisen arvit ja AK kanssa tukemassa, mutta niin se vaan aukee Mäkkympille ja Galille, että tuo slaitti 3 vastaan kolmoseen kääntyy tilanne. Karonille jälleen toi haulikko nyt sitten on tuolla, millä lähtee paukuttelemaan. Itse asiassa Fnatic Academy Season 29 tätä samaista liigaa, niin pelasi finaalissa silloin ensiä vastaan ja peli meni kolmanteen karttiin, oli erittäinkin tiukka. Joten kyllä sieltä myös ihan hyviä suorituksia nähtiin sieltä kyseiseltä joukkueelta. Kun lähteekö sieltä, kyllä sieltä lähdetään riiteikki virittämään vähän, sinne heitetään vaan liekkejä ja muuta mukavaa, jotta saadaan sitten mahdollisesti afterplanttipelaajat liikkumaan, kuten vaikka se, että mörkökulma liekitetään, mutta sen jälkeen pommia kaatikin tämä kyllä sieltä, niin sit pitää mennä ja lopulta sieltä jätetään nyt sitten Stanley yksinä, mutta ei siinä olisi kyllä kerännyt enää Karoni purkamaan edes pommia. Ja näin ole. 4-4. Ja jälleen sitä nähdään sitten Force myös SJ:n puolelta. Molempien pankki halutaan varmaan pitää nyt sille kohtuu. Tiukoissa asetelmissa, niin kyllä se lähtee. Arvili saa toisaalta Famaxen, Sädiksi saa M4, toki saa granaatteja, mitkä taas Infissä on tärkeä, joten mielenkiintoinen on tää. Ja tilanne nyt sitten tässä, sinne lähtee se Sädiksi yksin puolustamaan, otaks kartta yksin B:llä puolustamaan, Sädiksi oli aikaisemmassa kartassa numero 5, jos ei ihan väärin muista. Ja näin kun sieltä lähtee, niin sitten vähän edustalla tapahtumaan suuntaan, jos toiseen naattia sinne vielä laitetaan perään, kun Karon ja kumppanit sitä pitää nyt sitten hallussa. Siitä Astra saa itse asiassa nyt vielä sitten jo tagin tuosta Jumpin scoutista, siinä asutaan jalkaa ja näin, jolle pystytään sitten hyökkäämään. Vähän heikotettuna, kukas tossa SJ's on in-game leaderi, eli IGL, viime tietojen mukaan Arvili taisi olla. Uskoisin, että on edelleen. Laitetaan tosta vielä managerille viestiä, se vastaisi mulle. On tällä hetkellä away, mutta jos sieltä heräilee, niin laittaa mulle sitten vastauksen ja näin saadaan sitten tietoa. Mutta kyllä mä näin muistelin, että Arvili siellä liidaan, niin lähdetään kuitenkin mennä puskaa tuonne Montun pohjalle. Sieltä Jamppi saa ainoastaan Sädiksi heikottava esiksen pois ja näin se A-saitti aukeuksella 3 puolesta ja oli otettu tuonne B-puolelle nyt sitten puolustelemaan Karoni. Niin siitä haluaisi nyt menemään läpi ja näinkö nyt saa sitten ketjutettua Fierce. 2 kierrosta itselleen taskuun, kyllä se pommi vaan menee, kun meneekin sinne maahan ja näin. Riiteikki ja Karoni, Arvid ja Xarte tuskin tästä lähtee enää tekemään. Niin tota, uskoisin, että tästä kyllä nyt sitten Fierselle tulee se 5. kierros, ottaa kärkipaikan. Joku toinen sanoisi pari päivä sitten Xarte, mutta vähän ihmettelin, kun Arvid ja itsekin jo kuvittelin. Arvid tosiaan liidasi aikaisemmin, mutta jos Xarte on vaihettu, niin se on mennyt multa sitten ohi. Menee ja tiedä, katsotaan jos saadaan managementiltä vastaus. Ei sellaista viikonlopun blästiä, vietetään vapaa viikonloppu ja valmistellaan sitten tulevia IEM Chicago-lähetyksiä ensi viikolla. Mä lähden viettämään vapaa viikonloppua Napapiirin seudulle. Vähän ristiäisiä siellä juhlittavana ja vanhoja koulukavereet vois moikata ja tälleen, niin tietäähän sen kaikki, mitä siinä käy. Kaljan juomiseksi se saatana menee taas. Mut sellaista se on. Kun sinne lähtee itseasiassa B:lle tekemään vahvista pusku, Arvidi Fama siinä nyt on, sinne tulee vähän valoa suuntaan, jos toisin sinne lähtee itseasiassa tekemään aggressio. Kumpi tästä nyt lopulta selvii voittajana? Freina nasauttaa sitten lopulta 3 kaveria ja näin ollen siitä kyllä Fierce ottaa voiton tuosta banaanitaistosta. Kun lopulta jätetään Karoni vaan seikkailemaan tänne midipuolelle. Aleksi taisi sinne nähdä. Osuu vielä päähän Karoni, mutta ei riitä. Ja 6-4 siirtyy jo
Fierce, joten parin kierroksen karkumatkaa on tarjolla. Kuitenkin oston sinne saa, kun saakin edelleen nyt sitten. SJ-näijät. Menee kaljomiksi, voi harmi, nimenomaan. Se on kun vanhaksi tulleeni, ja sitten kun yhdenkään illan herät vetämään märkää vähän reilummin, niin sitten on kolme päivää sellainen kooma, että siitä meinaa olla vaikeuksia selvitä yli, kun sieltä esiis ja kumppanit on ottanut talon vahvilla haltuun, sitä esiis poimikin nyt Arvidi ja Karoni ei kerkeä mukaan tuohon tradelle ottamaan sitä tuplamiehen tuplatalosetuppia, joita jälleen alkaa mukaisesti Fiersen kannalta, kun tosiaan Inferra heidän mappipikki tähän ottelusarjaan oli. Ja näin ollen sieltä mukavasti ainakin nyt alkoi tääkin kierros. Eka kartta tosiaan meni hyvinkin tylysti sitten SJille. Siinä tosiaan alle 30 minuuttia kesti eka kartta, joten en muista milloin viimeksi olisin tuommoista ylijuoksua selostanut. Ja ihan hyvä vaan noi ylijuoksut, ne on aika turhaa selostettavaa, kun niissä ei oikeastaan tapahdu mitään. Tapahtuuko semmosia niinku joo, yksilösuorituksia tällaisia, mutta sitten taas kun ne on tasaisia tiukkoja vääntöjä, niin ne on vähän tylsiä. Kun hitaasti Fierce näköjään tykkää rakentaa tätä hyökkäysrivistöä aali, sieltä ollaan tulossa, siellä on Jamppi ja Karoni nyt sitten puolustelemassa. Karni poimikin ensimmäisenä nyt sieltä Astro lähtee naputtamaan lisää. Pehmittää myös Tänlin talosta, mutta ei saa fragiksi asti. Jamppi on kuitenkin edelleen nyt sitten Saitila. Sieltä lähdetään tulemaan ja Alex vaan jyrää tuolla Kriekillä nyt sitten koko puolustuksen nippuun. Ja Sadix ja Xarte, eipä siellä ole haluja lähteä tuolta B-saitilta noita aseita heittelemään, joten otetaanpa tähän kohtaan säästö. Päästetään Fierce 7-4. Niin kuin sieltä nyt sitten 4 brittiä höystettynä yhdellä ruotsalaisella alkaa pikkuhiljaa heräilemään ja lähtee taistelemaan tästä voitosta, kun tosiaan panoksena tässä on se taas, että häviää ja pakkaa veitsensä ja lähtee kokeilemaan seuraavalla Essa ja Advanced kaudella uudelleen. Joten ei ole helppo tie tonne MDL liikaa nousta ja erittäin paljon hyviä joukkueita siellä on. Ajattelin huomisen pyhittää StarCraftin lauantaina sit CS:ää myös. No toi kuulostaa hyvältä suunnitelmalta. Mä oon itse ilman tietokonetta viikonloppu, joka tekee oikeasti hyvää. Mä nautin aina siitä, kun mä pääsen käymään siskojen ja perheen tykönä, niin ei tuoltu oikeasti koneella. Vaan saa olla sitten ilman minkään sortin elektronisia laitteita, niin se on kyllä eräänlainen nautinto aina. Sieltä pistoolilla pelaa nyt sitten kolme kaveria SJ Gamingin puolelta. Ja Sadix ja Xarte pitää noi rifle nyt sitten itsellään, kun sieltä talosta päästään suoraan nyt esiksi toimesta Arvidia ensimmäisenä kylkeen. Ja näin ollen sieltä ei ala tämäkään kierros kovinkaan mukavasti SJ:n toimesta. Sinne vähän valoa ja savua lähdetään heittelemään aali siitä. Alex on mallannut, että ne lentää mukavasti tonne aalle vähän härväämään. Mihin toi savu itse asiassa lopulta nyt lentää, mihin Alexen heittää? Se tulee itse asiassa tommoseksi lippasavuksi. Toi ei olekaan huono itse asiassa. Ja sitten pitää ottaa itsellekin nyt sitten talteen, jotta voi omissa peleissä hyödyntää. Ja näin, sieltä Xarte vähän vie pelkällä uspilla huomiota, että koittaa Sadixille pelaa siinä. Nyt sitten MNL on sille ruokaa, sinne tulee vielä Karoni tukemaan, joten jätetään nyt sitten. Vai otetaanko sinne kaikki kaverit nyt sitten? Jamppi jätetään Dessun kanssa yksin tonne, että siellä on kaksi riflejä ottamassa tätä B-puskua kiinni. Mitä sieltä lähtee nyt sitten mahdollisesti Fierce äijät tekemään? Savun saa vielä Sadixi tuohon eteen, hyppää sitten kuitenkin ykkösboksin päältä nyt sitten alas. Valoa lähtee Xarte virittämään, tulee sieltä savusta läpi, poimii ensimmäisen, lähtee loputtamaan lisää ja näinkö se pysäytetään se hyökkäys. Sadixi sitä loppuu kuitenkin, MNL on kuulat, joten ei pysty laittamaan siitä enempää. Kaverit nippuun, B-saitti aukeaa, Jamppi jätetään yksi vastaan kolmoseen pelkän Dessun kanssa. Kun Xarte sai siitä kaksi fragia, mutta Sadix jäänyt sitten ilman kalloa. Pehmitelty on kyllä nyt siellä jälleen sitten vihollispoika, mutta pehmittely ei riitä, kun saattaa damakea pitäisi onnistua tekemään. Että ihan tappavat vahingot saatais aikaa ja hyvin pelaa nyt sitten kyllä afterplantit tässä. Fierce-äijät siellä ei kukaan käy haastamassa. Turhaa ja 8-4.
Ja Jamppi saa kuitenkin nyt sitten OVP:tä. Phobos on otettu kouraan, jolla lähtee sitten myllyttelemään. Ei, joten nyt on Jampillekin saatu leipää sieltä kouraa. Mutta vähän tässä tämmönen kolmannen kartan tuoksu on vähän jo ilmoilla. 8 kierros terroristina, se on aika paljon. Mutta toisaalta peli päättyy vasta sitten, kun 16 kierrosta jommalla kummalla on taulussa. Saarte löytää sieltä bananista yhdemmät freiltä. Samantien tulee Tradesadiksi, käy siinä liekissä, koittaa hakemassa sitä Tradea. Ja vielä kun naattia tulee naamle, sinne näkee kuitenkin, että Frey on tullut banaanin syvällä lähtee karkuun, kun ei tiedä mitä muuta siellä tapahtuu. Jamppi tulee sitten AVP kanssa vähän kattelemaan kulmia, joutuu kuitenkin ottamaan vaan pakkia, kun liekki tulee jalkoihin ja minuutin kohdalla on tyyntä ennen myrskyä, sanotaan vaikka näin, kun Jampin tähtäimen vaan Frey loikkaa sieltä. Ei kerkeä Stanley tuossa auttamaan. Ja Aale kun mennään, niin Arvid ja Karoni lähtee sieltä nyt sitten kahtelematta, mitä sieltä voisi löytyä. Ja Lipalta pusku lähtee etenemään. Karo liekitetään samat ja Nattia perää Alex vai jyrää päälle vielä. Kuitenkin on Arvidi siellä saitilla. On siinä saanut sädiksi sinne kaveriksi. Joten kaksi miestä siellä on ja näin se pitää, kun Arvidi lähtee paukuttamaan vähän turhan leveksi. Vetää lopulta sinne esiin. Saakin tilanne käännettyy. Yksi vasta ykkösen vielä kerran fake plantaa tuossa, kun ei tiedä missä. Jamppi sitten on viilettelemässä. Kattelee vähän siinä kulmia ja näin lähtee kuitenkin kerran vielä feikkaamaan siitä. Ja Jamppikin on nyt vähän ymmällä, että missä se kaveri hiihtelee. Ei kuule noita feikkiä tuonne kirjasta. Nyt menee lopulta pommi maahan. Ja Jamppi saa tiedon, että jossain päin saittia se mahdollisesti hiihtelee. En siis vetäytyy tonne saitin nurkkaan vaan pelailemaan. Katso kyllä tällä hetkellä väärään suuntaan, missä vaiheessa kääntää katseen tohon kaaren puolelle. Tää on vähän ikävä, kun joudut kahta angelia katsomaan yhtä aikaa. Ja kummalla tässä nyt käy ajoitusten kanssa sitten mukava leikki. Esi hyppää itseasiassa vielä tuon boksin päälle. Ja Jampillehän se ajoitus sitten osuu. Laittaa laakia kylkeen vaan. Ja pommi kun puretaan, niin 5-8 siirtyy nyt sitten SJ. Match pause, niin nähdään, muistakaa huutomerkki Tupekon. Niin osallistutte kahden Tupekon lipun arvontaan, joiden yhteisarvo on noin 110 euroa. Ja nämä liput tarjoilee teille sitten Elisa Viihde. Jotka ne meille lahjoitteli tuossa, että saadaan teille katsojille sitä hyvää jakoon. Tupekonissa pelataan muun muassa tosiaan ESM-CS-turnaus. Joten Suomen mestari kruunataan sitten sen turnauksen päätteeksi. Ja voittaja pääsee sitten Arctic Invitationaliin pelailemaan 100 000 euron CS-turnauksessa, jossa Furja ja NRG on jo mukana. Joten mukavat on palkinnot, mukavat on palkinnot. Ja näin kun sieltä nyt sitten lähtee Aalle lentämään jälleen hirveä määrä granaatteja. Ja sitä lähtee ketenemään Lipapoilta nyt sitten vauhilla sinne laittaa kuitenkin vähän Arvidin savu eteen. Siitä tullaan kuitenkin nyt sitten läpi. Valoissa on Arvidin saitilla saa, kun saakin poimittua siitä kuitenkin lopulta Karanin kanssa molemmat yhdet miehen, joten niin sanottu ehkä oma työ olisi tehty. Saitti kuitenkin aukeaa nyt sitten kokonaan Fiersen äijille. Ja talossakin itse asiassa pystyy vielä olemaan nyt sitten, kuka siellä on. Esist, joten hyvin on kyllä kontrollia tosta saitista myös, kun sieltä Jamppi paukuttelevaan Astron. Pistäs lähti Astralaulu, en tiedä. Saarte lähtee etenemään tuota Lipan puolelta ja näin, kun sieltä Esis pitää talo kiinni, Stanleykin on vaan piilossa, joten kyllä tässä pelataan nyt sitten ihan viimeisen asti jälleen savua sinne. Vielä lähdetään heittelemään valoa perään, sieltä lähtee ensimmäinen haasto tulemaan ja Stanley ja Esis lakasee. Kaikki kolme pelaajaa sieltä pois, 9-5 siirtyy Fierce ja heikko nosto, minkä Esi saa tähän. MP9, Max 7, toinen MP9 ja Karolilla mattotamppari, jota ei ole nyt sitten ihan
suotuisa tämä osto sitä karani painavaa liekistä röyhkeästi läpi. Sitä ei kyllä tainnut itse asiassa kerätä esis näkemään. Joten tässä Karonille tarjotaan nyt kyllä sitten saumaa lähteä paukuttamaan korva juuren samaan aikaan naatteja lentelee jossain päin. Karttaa, miten käy Karonilla Oleksin kanssa täällä talossa, se selviää. Kohta kuitenkin sädisi kerkeä hyytyy sillä aikaa banaanista näin. Saakin Karonin sieltä poimittua. Oleksin, kun on mennyt syvälle vastaan. Odottaako, että siinä esiksellä on kuitenkin kulma nyt kiinni? No eipä odota, ai tuo käy. Tuo tekee niin sanottua hyppyä, kun sinne lähdetään lopulta kuitenkin. Ilmeisesti B:lle heittelemään ainakin savuja. Siellä on kaikki kolme asiaa jäänyt B:llä puolustamassa, kun Frey siellä on. Vähän tekemässä vaan omia hämmyjään, toki sieltä saa nyt esistietoa, että A on tyhjä, joten pommi kyllä mennään A:lle viemään. Ja näin. Näin on sitten näppylät, että sieltä saadaan lätty kiinni A:lle. Ja kyllä tässä Fierselle 10. kierros nyt CT:llä. Anteeksi Teroina, vähän tuoksahtelee pieni. Pieni semmoinen katku on nyt jälleen sitten ilmoilla. Ja eipä sieltä S-jäijät liiku tuolta B:ltä ennen kuin pommi menee varmaan kiinni. Toi savu saa varmaan jo pikkusen viitteet, että A:lle ne voisi olla jopa menossa. Sitten lähtee Xartte kattelemaan toteaa, että banaani on tyhjä. Ja kun viimeinen kierros on käynnissä, niin riiteikki on pakko lähteä nyt sitten tekemään. Ei pysty lähtee enää säästelemään sieltä. Xartte lähtee ensimmäisenä Freyn tähtäämään. Ei osu siinä itse asiassa päähänkään, kun vielä saadaan tuolta Frey-ruutu, joka poimii jampi. Ja näin Arvidi jää yksi vastaan nelosen lähtee kuitenkin mukavasti, kun poimii ensimmäisen fragin. Montupohjalta kuitenkin tulee esikseltä kuulaa. Ja näin saadaan 10-5 Fierce Esports, kun mennään tosiaan heija karttavalinta Infernoa. Ja sä sivoitti Flamesin, niin kyllä pitäis Fierce kaatu, niin. Se on aina Fierce, joka tosiaan vähän tuntemattomampi kaveri ainakin henkilö, tai tuntemattomampi organisaatio on, että tosiaan toi Alex on aina pelaaja, kenä tästä oikeastaan niinku tiedän ennakkoa, että muuten on kyllä hyvinkin vieraita kanoja, niin sanotusti. Tuolla. Rivistöissä. Tosiaan, mikäli mennään kolmanteen karttaan, niin se on Vertigo. Ja mä nyt en tiedä, millä ilveellä mä sitä Vertigoa oikein sieltä oottelen. Se ei ollut mikään maailman herkullisi opsattava ehkä. Sieltä itse asiassa bännetkin saatu jo HLTV, eli kyllä tää Fiersen mappipikki on. Fierse on tosiaan HLTV 67%. Voittoprosenttia tässä kaatanut muun muassa Norda Windi, joten siellä on kaadettu sitten ihan kovakin. Niin, luulisin sitten kans, että Vitalit kaatuu, kun menee Navit, Asterix ja Liquidit, niin. Kaikenlaista. Kun sieltä Karon ja kumppani sitten lähtee koittaa taistelemaan suoraan 2-0 voitosta, se varmasti kyllä pojille kelpais. Mutta ei oo helpon taipale edessä, sanotaan näin suoraan, että se, että pitäisi ottaa 11 kierrosta tuohon Teroille, niin se ei ole mikään helppo. Tässä on kuitenkin luvuillaan tästä Fiersen pistoolitaktiikasta mahdollisesti, kun siinä lähdetään ihan 5 miehellä banaaniin. Siellä on ainut puolustaja Essis tällä hetkellä. On otettu toki 20 fragia. Näin kun siellä saadaan savut sisään, niin Essisän poimii vaan 2 kaveria siitä savun läpi. Ei paljon savut haittaa, kun kerkeä ottamaan kulman kiinni. Lopulta kuitenkin pommi menee nyt sitten B:lle maahan. Xartta sen sinne käy täräyttelemässä näin ikkästi. Ja riitekiksi lopulta kääntyy sitä, löytyy siis esikseltä juurikin savu ja kitit. Lähtee heittämään tuota savua tuohon banaaniin vaan, ja näinkö sitä lähdetään ottamaan raksaa sitten haltuun. Vaikeen näköistä on tämä klokkityöskentely, mutta jamppi! Kuka muu, jos sitä tarvitaan hänen hetkellä, niin jamppihan paukuttaa. Stanley on siellä pommilla jotain kittejä löydy, ja Essis ottaa lopulta 4. fragin tuohon, mutta ei riitä jampin 3. Ja Fierce 11-5, kun jampilla, no jampikin 20 härkää kasassa, muilla sitten tasan 8 jokaisella. Tämä on vähän mielenkiintoinen, että se toi Vertigo, että se jätettiin, tai tulee niinku kolmantena karttana, että SJ:stä kuitenkin muistaakseni jonkun verran on pelannut, ja taas vastaavasti yksi HLTV-mappi löytyy itse asiassa Fierseltä, pelasi sitä Blue Chasea vastaan ja voittanut siinä. Kun SJ:llä on 3 kertaa pelattu 3 kuukauden sisään ja voittoprosentti on 0, kun pelaa XCOMia, Nordavindia ja LPSP:tä vastaan. Joten
prosenttien valossahan se suosii nyt kyllä sitten. Ehkä Fierceä, mutta niin. Aika nyt otanta yksi kartta ainoastaan ja siinäkin on voinut tapahtua kyllä. Ihan mitä vaan, sanotaan näin. Tosiaan 24-7 on myös esiksellä statsit, joten kyllä. Kyllä sieltä nyt sitten esislinkoa samalla mittalla takaisin. Ja esis, joka on sitten vastaavasti. Ja nuori poika myös, niin kuin kaikki oikeastaan tästä. Fiercen lainapista on näin, vaan sieltä kuitenkin P-pommille päästään jälleen lyömään lätty kiinni, kun sieltä saadaan kaksi kaveria. Teurasteltua 19-vuotias on tällä hetkellä esis, joten nuori nuorukainen on myös siinä sitten kyseessä. Kun sieltä Stanley lähtee tulemaan nyt sitten banaanista suoraan katselemaan, mitä siellä näkyy, kun Saarte on ottanut itselleen AK, kun Astro ja Alex lähtee vastaamaan CT-puolelta. Ja näin, kun sieltä Arvidi pääsee nyt sitten yllättämään, ei pääsekään, ja Saarteelta vaikea näköinen spray ottaa siitä yhden pois, mutta kun Stanley ottaa Traden, ei siitä pysty kierrosta kääntämään äsille ja 12-5. Siirtyyn jo nyt sitten. Fierce tässä ja se saa kuitenkin nyt oston sitten äsiä. Nyt jos koskaan pitäisi lähteä jo taistelemaan noista kierroksista, muuten tästä kyllä Fierce tapsuttelee kohti voittoa. Jamppi saa nyt itselleen sieltä vaan scoutin, joten AVPtä ei ole nyt sitten tarjolla. Hyvä pikki kuitenkin Arvilta banaanista, kun poimi sieltä juurikin hirveässä hurmoksessa olevan esiksen. Ja saa vielä sinne laiteltua nyt sitten vähän naattia, mutta mikä on tää frame-peliliike? Tulee vaan hakemaan siitä Arvidin röyhkeästi, pääsee vielä karkuun. Ei jamppi osu tuosta savusta scoutilla ja näin 4-4 tää kääntyy. Kun nähtiin sitä X-raystä, sieltä vaan hyppeli Jänönen suoraan syliin. Samaan aikaan kuitenkin Xartte ja kumppanit on tuolla aalla tekemässä vähän tuja. Xartte poimikin Stanley sieltä ensimmäisenä vähän vaikean kriekisprayn jälkeen, jota jätetään Alex lopulta sitten haulikon kanssa yksin puolustamaan A-taloa. Sinne on Karoni nyt kuitenkin tulossa sitten kattelemaan, ja Karoni ihan preaimaaton kulman, niin että sieltä ei paljon Aleksi pysty tekemään mitään, ja näin Astro ja Frey 2-4 reteikkiin, kun pommi menee A-alle maahan, mutta eipä sitten lähdetä edes yrittämään lopulta sinne saitin taakse. Vielä turvallinen pläntti saadaan, niin ei muuta kuin kaksi CT:tä sitten säästämään kohti B-saittia, Astro ja Frey. Ja näin saa, kun saakin sieltä SC Gamingin ensimmäisen asekierroksen itselle lähtee taistelemaan 6-12 kaventaa. Nyt sitten toista karttaa Infernoa, kun tosiaan 2-0 voitto olisi nyt Sille tarjolla, mikäli onnistuu tästä sen käärimään, mikäli ei, niin mennään sitten tosiaan kolmatta karttaa, mikä sitten on taas Vertigo. Ja niin, siinä voi tapahtua taas sitten niinku ihan mitä vaan. Voin koolassa ja tässä vaiheessa, että se on kyllä semmonen vekkulikartta, että siinä voi olla menoa ja meininkiä kyllä tarjolla. Ostaa kuitenkin vielä kääriä sieltä nyt sitten Fierce, MP9 ja CZ toki Alexille, joten vähän heikompi. Se on triplanaatit viritetään ja niillä saadaan Arvidi sieltä kiinni. Hyvän näköinen naattisetti ja nää on aina yhtä kauniita katsottavia, kun ne lentelee. Ja kaverit sieltä saadaan sitten nippuun niillä. Esissä Frey puolustaa vähän aikaa B-tä nyt sitten. Tai itse asiassa Astro tulee vielä messiin sinne. Nyt on vähän katsonut, että kuka sitä lopulta lähtisi tuolta B-saittia puolustamaan. Xartte on kuitenkin tullut nyt tähän boileriin jo sitten valmiiksi katselemaan, kun sieltä Stanley ja Alex on tällä hetkellä A-saitilla nyt sitten vähän yksinään. Ja sinne kuitenkin kerkee vielä Frey kaveriksi, joten kolme miestä saadaan viritettyä puolustusasetelmaa. Jätetäänkö tänne Xartte nyt sitten vaan myyntikeikalle? Ei kyllä, sitten Xarttekin lähtee vaan
menemään kohti tuota B-saittia, mihin kaverit on menossa. Mitä kävi eilen siinä sun rapsun kisassa? Hävisin 2-0. Eilen oli henkilökohtaisesti muutenkin erittäin huono CS-päivä, ei osunut ladon seinäänkään, ja näin sieltä. Ja B-llä ollaan ryhmittäydyt, ei puhuta meikäläisen CS-päivästä. Toi savu, 18 sekuntia siinä vaiheessa, kun 30 sekuntia on kellossa, niin se on arvokas, sinne saadaan vielä frei nyt sitten kaveri, kun tänne näkee, että edusta on tyhjä, niin tiedetään, että sinne B-llä vahvistetaan puskella, että tulemaan näin, sitä lähteekin sitten liekkejä lentelemään ja savuja ja naatteja ja kaikkea mukavaa, sitä kuitenkin kahdella miehellä haastetaan nyt sitten raksapuolta, ja nämä kaverit itse asiassa kuolleeksi, Harte vaan niputtaa sieltä, on siellä itse asiassa vielä esis lopulta jäljellä, kun pommia lähdetään plänttimästä, koittaa esisestä, ei pysty siihen, ja Stanley ja Aleksi 2-3, Stanley saa ainakin ihan pakittelemaan, Aleksi käy siellä vielä pehmittelemässä, vaan Aleksi lähtee, jos tänne lähtee hakemaan parempaa asetta ja toteaa lopulta, että ei. No, saattaisi sanoa britti. Ja SJ tulee pommin tuolla B-saitilla on sitten räjäyttelemään, mikä tarkoittaa sitä, että mennään 7-12, niin vaan sieltä lähtee pikkuhiljaa kierros kerrallaan kaksi peräkkäin kampeamaan nyt itseänsä SJ mukaan tähän taistoon, kun siellä itse asiassa pakotetaan säästämään. Fiersen äijät vielä. Not my cup of tea, sanoi Stanley, kun säästölle lähti. Juuri näin, tatsa. Kaikki tykkää tosta. Sieltä lähtee kuitenkin Stanley haastamaan, joutuu juoksemaan liekin läpi nyt sitten takaisin. Ja he pehmittyy siitä nyt sitten pikkusen samaan aikaan Frey syö naattia siellä B-puolella, joten damage saadaan heti jaettu SJ:n puolelta. Se helpottaa huomattavan paljon tuota hyökkäyspeliä, siellä Astro kuitenkin on talossa nyt jälleen aika jekku kulmassa sinne. On Xorte nyt sitten matkalla haistelemaan vähän tätä meininkiä. Mikä meininki? Viikonloppu meininki. On täällä taas, täällä taas. Ja mitä lähtee tekemään ässiä? Minuutti kuitenkin vielä hyökkäysaikaa on edusta otettu haltuun siellä. Itse se on A-stäkki nyt sitten, kun Stanley tulee sinne myös kavereksi, mutta kun tippuu sieltä pois, niin vielä löytyy kolme äijää puolustamasta, kun Alex Freya Olf. Esis siellä on nyt sitten pelkkien pikku uspien kanssa kahtelemassa ja sieltä lähdetäänkin tulemaan esiin, lähtee napottelemaan, että yhden rauhallista on tuo ammuskelu. Lopulta sitä hyppää parvekkeelta auttamaan Karoni. Ja Frey itse asiassa poimi vielä sieltä Sadixin pois, että kaksas, että menettää esiin, mutta se ei oo ehkä sitten vielä niin kriittinen, että siitä voitais säästämään tai joutua tai ylipäätään keräämään pankkia. Kyllä sitä edelleen löytyy sieltä, SJ on kavunnut jo 4 kierroksen päähän, vielä toki on matkaa hyvinkin paljon, eikä mikään helppo paikka se tuu olemaan, mutta kaikki on mahdollista. Esis joutuu kuitenkin pelaamaan MP9 edelleen, se ei ole edelleenkään missään hyvissä kantimissa toi pankkipuoli sitten tuolla Fierce eSportsin puolella. Joka kerta mun pitää lunttaa tuon nimi, että yllättä. Mä en muista edelleenkään ulkoa, että Fierce on pelaamassa tuolla, joten vähän on nyt sitten hapartoa muistikin aina silloin tälle. Sieltä lähdetään kattelemaan edustan puolelle ja Arvini poimikin Astro sieltä ensimmäisenä näin. Sieltä tulee Stanley ja Aleksi nyt sitten kaksin puolustelemaan tätä. Arvini vaan jatkaa jyräilyä. Aleksi lähtee hakemaan tradea, mutta vaikee on tuo M4, ei se vaan pysy kädessä. Ja ei muuta kuin Frey ja Esis ja säästöön. Kun sieltä pommi menee alle kiinni ja jälleen 5 miestä on jäämässä henkiin. 3 kierroksen päähän pääsee jo SJ Gaming, ja niin kuin tässä nyt sitten rakennetaan mukavan näköinen comeback tähän taistoon. Kun sieltä Mikitsi painaa komennon huutomerkki Tupekon sisään, jolla tosiaan on mahdollisuus voittaa nyt sitten 2 lippua. Elokuussa järjestettävä Tupekoniin messukeskuksessa Helsingissä, ja siellähän pelataan sitten CSN Suomen mestaruuskisat.
jossa tullaan näkemään muun muassa juuri nyt taisteleva SC Gaming sekä sitten Havu. SC Gaming lunasti paikkansa Vectoramoilta. Havu lunasti paikan. Ei Vectoramoilta, anteeksi, Lantrekeilta. Havu lunasti paikan Vectoramoilta. Ja ensekin on myös kutsuttu kyseiseen tapahtumaan. En tiedä, onko kutsuun vastattu. Hallitsevana mestarina sen kutsun sai. Mutta en tiedä, onko ensenäjät tulossa. Ei ole korvanappitietoa tästä. Kun laitetaan liput jossain vaiheessa jakkoon, katsotaan kuitenkin, miten tässä lähtee matsi etenemään, kun tosiaan... Ei siis se Frey säästi MP9 ja M4, joten ei se mikään hyväkään säästö. Oh, lähteekö sitä Alex ampumaan tuohon midi? Ei nyt sentään kuitenkaan. Kun ilmeisesti Aale olisi nyt jälleen sitten pikkusen äsjiäjillä menohaluja. Sädiksi naputtelee vaan sinne nyt vähän naattia tonne syvemmälle, kun Astroja esis kattelee, että mitä siellä tapahtuu. Arktikin aika ensin Moskovassa, jep, mutta toisaalta Suomen mestaruustitteli olisi siellä tarjolla, niin saa nähdä. Ei ole korvanappiin kantautunut tosiaan tietoa, että onko ensin jo hyväksynyt kutsun. Kun sieltä liput tosiaan tarjoilee Elisa Viihde, meidän yhteistyökumppanini. Kiitoksia siitä heille, ja voin luvata, että niitä lippuja tulee jakamaan enemmänkin, kun esiksi MP9 tekee tuhoa tuossa kaaren puolella. Tiputtaa kaksi kaveria, saman tien Arvili lähtee puskemaan kohti tuota A-saittia. Ei kato sinne montun pohjalle, mistä löytyy Dessu ja näin sinne, vaan nyt sitten juostaan kyllä suoraan tähän Kitaksarte. Poimii toki Aleksin sieltä pois sieltä saittia. Lähdetään vielä kattelemaan esissä. Saa sitten Traden pois lähteä hakemaan Sädiksi, ampuu päähän 18. Jää Frey vastaan Sädiksi 20 sekuntia kellossa, kun Sädiksi lähtee löymään pommia maahan. Mistä lentää Frey? No. Ei vielä mistään, jos sen tuonne soitille tirpasee, niin älä heitä sitä sinne! Se tulee suoraan taskuun. Ja 13. 9. Sitten kahdella aseella onnistuu. Fier se siirtymään, kun sieltä esissi ottaa 29. Fräkit jo, joten... Näyttäisi olevan sitten esiksen kotikartta tää Inferno, hyvinkin mahdollisesti. En oo kattonut joukkueen aikaisempia suorituksia, onko esissä ollut sielläkin jotenkin nyt sitten loistokkaana, vai onko vaan nyt sitten joku suonen veto pojan kloppilla menossa. Ostoja kuitenkin edelleen SC sieltä saa, vaikka tommonen pieni työtapaturma siinä nyt äsken kävi. Katsotaan itse asiassa tosta. Ei oo esi seinä ainakaan Nordavindia vastaan ollut mitenkään erikoinen. Blue Jaysia vastaan kuitenkin kahdessa kartassa 41 fräkiä, niin siellä on ollut paremmin osumassa. Mutta ei puhuta nyt siitä, kaaren puolta lähtee saman tien työstämään sitten S-jäijät hyvää liekkiä, sinne saadaan Stanley jalkoihin. Lopulta kuitenkin palaa sinne, vaikka viimeisen asti yrittää kaveri vielä siitä sammutella sitä, että savuja on pelattu myös paljon A-puolustukselta pois, kun siellä Alex ja Astro nyt sitten on ottamassa tuota puskua kiinni. Kaaren puolelta löytyy AVP:n kanssa Astro. Miksi me katsotaan täällä jotakin esisin valoa, kun Astro on menossa kurkkimaan jopa tuohon edustalle, että mitä siellä näkyy. Kuinka leveäksi uskaltaa loppupeleissä mennä? No niin leveäksi, että poimii sieltä yhemmät Rare tulee näistä, lähdetään tekemään A-puskoa. Alex on vielä saitiella, löytää ensimmäisen, missä on Trade? No Jamppi tulee ottamaan sen ja näin. Esis se Frey kaksi vastaan kolme tilanteeseen. Hyvä naatti kyllä sieltä saadaan, Xartte pehmittyy siitä. Savu kuitenkin tulee vielä tuohon kaarelle, esis poimii AVP, Frey ottaa Kriegin. Ja kun nähdään siellä kolme kaveri on erittäin köyhänä nyt sitten Fiersen puolelta, niin pakko siinä on säästö ottaa AVP-säästö, kun 2400 tulee vasta tuota tappio bonustakaan, niin ei tuu sen vertaa pankki, että jokainen ukko saisi sieltä oston. Toki Frey pystyy heittämään näin, että 200 nyt säästöä, niin on sitten erittäin arvokas. Mutta siis saa 10 kierroksen ja on jälleen nyt sitten kolmen kierroksen päässä. Fiersestä ja kuuden kierroksen päässä voitosta. Joten kyllähän tässä ne vielä nyt on. On ku onkin. Vaikka minkälaiset saumat lähtee Sillä taistelemaan tuosta
suorasta 2-0 voitosta, mikä kyllä varmasti nyt sitten kelpaisi. Kun sieltä saadaan itse asiassa vielä ilmeisesti aika lisää. Match paused. Joten tauolla. Mennään. Ja näin. Siellä vaan varmaan mietiskelee nyt Fierce-äijät, että mitä tässä tehtäisiin. Voi olla toki Ashiinkin aikallisen. Sitähän tää meidän järjestelmä ei sitten kerro. Esean systeemi chatissa ei näe minkäänlaisia viestejä. Mitä siellä sitten kirjoitellaan? Muistaakseni kyllä itse asiassa on piilottanutkin ne, joten ei niitä pitäisikään näkyä. Mitä uskoa katsoa, kun ensi jyrää kaikki muut suomit? Ei paljon kiinnostaa matsi katsoa S-havu. Se on kyllä totta, mutta edellisen tässä finaalitaso on osoittanut, että havu on kyllä aina haastanut niissä erittäin tiukasti ensin. Että esimerkiksi viime vuonnakaan, niin sehän meni Assemblyllä ihan hurjaksi jännitysnäytelmäksi esistä lähdetään valottamaan siinä. Ja näin saadaankin banaani sieltä nyt sitten hartuu. Ei ihan kuitenkaan fragiksi asti vielä tuo taivo. Vähän naattia vielä perää, joskus se siihen kuolisi, mutta ei. Ei tuu kalloo nuilla. Ja näin jollekin sieltä Frey. On sitten vielä tuo Kriekin kanssa tukemassa, niin siellä on hyvä näköinen ostopankki. On toki lyöty nyt tyhjäksi, joten nyt sitten tarjottaisiin sieltä yhden säästön verran ainakin Fierselle. Niin jos Ashi tästä onnistuu kierroksen kääntämään. Kun vielä midin saa kuitenkin nyt sitten savua. Ashi Gamingin kaverit ja naamalleen. Joten ei pysty sinne välttämättä lähteä heti hyökkäämään B:lle. Kuitenkin halutaan jälleen lähteä menemään. Siellä on Essis tällä kertaa AVP kanssa. Se on savun naamalle ja näin kun sitä lähdetään sitten lopulta ilmeisesti puskuja tekemään. Frey laittaa vielä liekin siihen. Se oli varmaan odotettu liike. Kun sitä vähän aikaa siinä jopa mollailla. Essis on edelleen tuon Raksalla. Jää kuitenkin 11 HP jäljellä. Ja näin kun sieltä saa kun saakin tuon B-saitin nyt itse asiassa haltuun. SJ:n äijät savut alkaa kuitenkin hälvenemään, joten pikkuhiljaa pitäisi alkaa sitten toimittaa sitä pommia sinne maahan. Sieltä koittaa Essis vaan osu tuollaisen sen läpi, kuitenkin osu 5-5 B:lle pommi kiinni. Ja lähteekö sieltä minkä näköinen riitekin? Sieltä kuitenkin löytyy hyvä määrä granaatteja, 3 liekkiä, savuja, valoja. Joten kyllä tätä varmasti lähtee nyt sitten Fierce:n äijät koittamaan, kun Artte poimii ensimmäisen. Aleksi hakee kuitenkin Trade Arvidin, niputtaa lisää porukkaa sieltä. Raksapuolelta Sadiksilla on myös erittäin hyvä kulma kiinni tuohon Freyn spottiin. Sitä käy vaan Freyn, se näyttämään aseen piipu toteaa, että eipä tuonne helvetti ole enää menemistä. Ja karku matkalle, tupla AVP ja Kriekin säästö olisi tavoitteena Sadiksi. Ei kerkeä siinä nyt näkemään. Se löytää Aleksin sieltä, jotta yksi AVP jää sinne. Aleksi ei kerkeä sinne painamaan. Ja näin Astro ja Frey taitaa kuitenkin saada tuon Kriekin ja AVP säästetty, joten ja niillä pystytään tekemään kyllä sitten hallaa tolle SC Gamingin hyökkäykselle, niin kuin nähtiin aikaisemmin, niin kahdella asialla se onnistui. Silloin oli tosiaan Esiksellä pelkkä MP9, jolla otti 3 fragia, niin jos se nyt sitten kävisi vaikka samanlaista pientä poikuusta, niin olisi hirveän kiva näin suomalaiset lasit silmissä, kun mennään eteenpäin. Mutta aikalisää siellä jälleen nyt sitten jompikumpi viettelee. Jampilla 27 härkää kasassa ja muut sitten tulee tasaisesti perässä. Kun tästä mapista tuli vielä ihan matsi sanoo Feijo. Se on täysin totta, että kyllä tässä vielä tiukka taisto saadaan, jotta ei nyt sitten mennyt molemmat kartat niin kuin omille valinnoille ihan läpsytellen. Kun tosiaan 16-2 voitti SJ ensimmäisen kartan Dust 2. Anta siinä kunnosta. Kunnolla kaktusta kyllä. Fiersen pojille. Ja näin, kun sieltä lähtee nyt sitten granaatteja lentelemään tuplanaatti boilerin. Toi on semmonen setup, mistä kyllä tykkää. Et jos siinä vaan boilerissa kaveri tai kaksi on syvemmällä, niin nuo naatit, ne olisi ollut tappavia. Mut ei. Ei osunut tällä kertaa. Ja 4 puolesta itse asiassa nyt sitten aata, kun sieltä Xartte lähtee vähän viskelemään savuja ja tekemään eräänlaista myyntiä. Stanley pelaa itse tuossa vaan nyyppänurkassa sitten piilossa. Saa siihen itse vähän suojaavaa savua jopa. Tosiaan 4 miestä on Aala nyt sitten puolustamassa. Siellä on Astron AVP kuitenkin tuolla B-puolella, joten sitä ei ole tarvi niputtamassa. Mutta siinä Freyn Kriegi
voi olla erittäin vaarallinen, saati nuo pistoolit, kun lähdetään sitten ampumaan ihan iholta, niin niillä kyllä pystyy tekemään. Ei, jos jonninmoisia taikoja Frey saa vielä liekin tuohon, 40 sekuntia kuitenkin kellossa nyt aikaa SJille, jota ei tässä kellon suhteen pidetä vielä sitten mitään kiirettä, kun savuja vaan odotella pois. Essi saa kyllä vielä savunkin nyt tuohon lippalle, ja sekö nyt sitten voi koitua jopa ongelmaksi, kun sieltä Aleksikin hyppää vaan tuonne montopaille. Valo lähtee tulemaan, Arvid, ja se kuka siellä saitilla ensimmäisenä sutii menemään, ja näin kun siellä saitilla samaan aikaan kuitenkin käydään tiukkaa vääntöä siitä, kuka sen saa haltuun, niin Karonia sädiksi sen ottaa. Pommi menee maahan ja näin. Astrona AVP jää kyllä tässä säästöön, ei lähde varmaan tätä 1v3 kokeilemaan, ja savu sinne tuleekin vielä nyt sitten eteen, niin eipä siinä auta. Odotan innollista vuotta, kun saatais vielä toinen Suomi-joukko pelaan top 10 joukkoja vastaan. Niin. Saa nähdä, missä vaiheessa tulee lisää sitten noita joukkueita ottamaan sitä niin sanotusti rehtiä. Itse kun ajattelin, että saadaan pois alta ne havun peli, ja no on tässä 2 minuuttia vielä aikaa havun peli, mutta SJ kaventaa 12-13, niin kiirehän siinä saattaa tulla, mutta katsotaan tää peli loppu ja mennään sitten yhdessä kattoo havun peliä, kun tosiaan sinne ei Suomi-selostuksiin saatu järjestävän tahon takia. Järjestäjä jostain syystä haluaa, että Suomi lähetystä siitä kyseisestä turnauksesta tai liigasta tehdään, mikä on vähän harmi sitten. Noita aina tulee silloin tällöin, että siellä ollaan, että nah, we don't want any Finnish covers tolla lailla. Kiitos tästä. Siellä lähdetään tekemään rytmin vaihtoa meille mennä vauhdilla sisään. Siellä on 4 puolustajaa kuitenkin tällä hetkellä nyt sitten jo Fiercellä. Ja tää nytkö juoksee suoraan miinaa sitten SJ-näijät, kun sinne lähdetään vaan jatkamaan puskua aggressiivisesti. Stanley on tuossa kukkapurkilla, lähtee ampumaan, sitä löytää heti ensimmäisen, ja nyt on kyllä semmonen lahtaamo siellä, että tuosta ei olla läpi menossa, vai menneekö sittenkin, tilanne kääntyy kuitenkin lopulta yksinäiseksi Saarten vastuulle, ja se tullaan se edestä läpi, poimii Stanley ensimmäisen, lähtee hakemaan Astro sinne, no saa vielä Astro pois kääntää tilanne 1v1, missä on Aleksi hyvinkin kaukana täällä CD:ssä. Saarte laittaa sinne vaan savua, lähtee sen turvin nyt lyömään plänt. Ja vähän siinä itse asiassa feikkaa vielä kerran, odottaa nyt sitten Aleksin liikettä. CT:stä ollaan kuitenkin nyt sitten tulossa, ja ai ai ai, kun siellä pidetään sen verran meteli, että Aleksi kuulee, niin mä pääsen ottamaan tuohon kulman kiinni. Saarte tarjoilee valoa, mutta kun Aleksi ei kattele sinne päinkään, niin 14-12. Siinä juostaan suoraan nyt Fiercen miinaa. 4 kaveria puolustaa B:tä. Toi on asia, mitä et näe kovin usein, että sinne 4 otetaan kierroksen alussa. Ja jälleen mennään pauselle. Saarte liian älykäs omaks hyväkseen. Tällä kertaa vähän oma älykkyys kostautu. Sieltä Jappi kuitenkin löytää nyt Essiksen ensimmäisenä. Ja näin sieltä. Saako saakin sitten. Mukavan alun SJ-näijät, kun siellä tosiaan kuitenkin jäi yksi kaveri vaan henki. 2900 tulee tuota tappiobonusta aina sitä nyt Fiercelle, ja pankki on tyhjennyt, ja säästö olisi tarjolla sitten, ja näin ollen. Kuitenkin niin kuin nähdään taas vastaavasti SJ:n puolella, niin sieltä saadaan edelleen. SJ:n puolelta, joten katsotaan, miten tässä lähtee nyt sitten homma etenemään. Kun sieltä liekkiä lähtee tarjoilemaan tuohon koiraoven eteen. Nyt sitten Karoni ja rauhassa lähtee pikkuhiljaa rakentelemaan nyt
SJ jälleen tätä hyökkäystä, että on Jampi Entry Banaanist esikseen, jolla tosiaan 31 härkää on, niin se on erittäin arvokas. Siitä Sadikki lähteekin virittelemään sitten vaan tuohon kakkosboksille liekkiä, sen jälkeen B-hyökkäys lähtee sisään. Lähteekö Stanley pelaamaan valoista? Lähtee! Saa yhden Karolilta, tärkeä. Fragit on siellä, on Frey vielä tuossa savuissa. Missä vaiheessa irtoaa tuosta läpi, ottaa siinä savun kopiksi ja jää kiinni. Varmaan muuten oltais menty läpi, kun näin ei ole pommi maahan. Ja jääkö jopa suoraan nyt sitten säästöksi? Ei kyllä sieltä ainakin se, että sitä nyt lähdetään kattelemaan, mutta ei kyllä se on. Kyllä se on pakomatka tuo, mikä tuosta on parempi lopulta ottaa, ei sinne voida lähteä kyllä tuohon riitekin tekemään, eli se on vielä Xarte nyt tekemässä vähän omia seikkailujaan, kun sieltä lähtee pikkuhiljaa etenemään talosta kohti tuota aata, siellä Astra itse asiassa nyt vahtii, että ei päästä sitten kylkeä yllättämään kolmas, että meinaa olisi tässä pankkitilanteessa erittäinkin. Hyvä säästö, 2900, niin periaatteessa Stanley ja Astro voisi tuosta jopa heitellä aseita sinne Fierce, saa oston jos haluaa. Ja lähdetäänkö sitä sitten tekemään, niin sen takia otetaankin aikallisen ja lähdetään miettimään. Tässä kohtaa on hyvä muistutella tosiaan huutomerkki Tupekon, kun kirjoittelee sinne chattiin. Ja mä olisin voittaa kahden päivän lippua Tupekon tapahtumaan elokuussa, jossa pelataan sitten Counter-Strikein Suomen mestaruudesta. Ja joten sinne pääsee itse, saattaa vielä kaverin messiin. Lippujen yhteisarvo on 110 euroa ja liput meille tarjoaa Elisa Viihde. Kun lähetystähän tehdään tietenkin tuttuun tapaan yhteistyössä myös Nokko Finlandin Jims PC Store sekä OnePlusan kanssa. Joten käykää tutustumassa heidänkin palveluihin, tuolta alhaalta löytyy paneelista itse asiassa linkit, mistä sitten näkee noin tarkemmin. Sieltä Aleksi alaviiva Kuru lähtee mukaan arvontaan sitten. Ja tosiaan toi botti ei annattele mitään vastausta, mutta mikäli se vaan oikein sen kirjoitatte, niin sillä pääsee sitten mukaan. Kun sieltä Stop Spamming Caps Rane lähtee nyt sitten jäähylle. Oi. Meidän näyttää pelottavalta sitten kuitenkin Jamppi. Osuukin tuon laukaukseen ja Astro jää sen sijaan nuoremaan näppejä. Samaan aikaan lähdetään kuitenkin Aalle puskemaan Stanley. On tuossa kaaren puolella, jää kiinni, sit siellä sitä joutuu ottamaan pakkia. Siis on tuolla saitilla ja Aleksi sitten tuolla parvekkeella, niin kyllä siellä edelleen A-miehet on myös valmiina ottamaan tuon hyökkäyksen kiinni. Mutta siellä pankki heitti tyhjäksi sieltä nyt sitten. Siinä ei jätti sieltä saadakin sädiksi ensimmäisenä poimittua, kun tosiaan katsotaan tota pankkitilanteen kyllä siellä SJ:llä on kuitenkin edelleen pankkia myös taskussa. Ja. Niin, 3400 olisi tulossa tappien bonus sieltä kuitenkin nyt sitten Fiersen pojille, että osto sieltä saatas jonkunlainen kairattua, vaikka tasoihin tultas. 25 sekuntia kellossa ja sinne pitäisi päästä pikkuhiljaa alle liikkumaan. Siellä on Stanley esis ja Alex nyt ottamassa tota kiinni. Arvid lähtee heittämään sinne etenemissavua ensimmäisenä. Näin kun sitä lähdetään puskemaan sitä saitille sisään. Alex edelleen on täällä montupojilla. Pääsee ampumaan Arvid ja suoraan siitä selkäsaitilta. Löytyy vielä yksi piikkilihasta ja kuka muu kuin Stanley. Niputtelee sieltä loput pelaajat 15-13. Ja kierrosvoiton päässä on nyt Fierce siitä, että mennään kolmanteen, joka on tosiaan sitten Vertigo. Toi Jari Aarni on naama, toi emoji. Tyylikäs. Jos ei muut. Tosta on tosiaan saa edelleen nyt sitten SJ-äijät sinne tauluun. Jampi 29 frankia, mutta ei se nyt oikein riitä. Ja lähdetäänkö siellä jälleen menemään nyt sitten midistä vauhdilla. Ei siis poimi ensimmäisestään, niin on vielä tuolla
niin sanotussa nyyppänurkassa, kattelemassa tai suoraan nurkassa, pääsee suoraan Xarteen kylkeen, kun sinne ei nyt sitten Mikko kato. Ja 3-4 jatkuu tää SJ-hyökkäys, joten olivoimalle joudutaan sinne ja jätetään Astro puolustamaan yksin tuolta B-saittia, kun Jamppi lähtee etenemään ja terävä laukaus Freihin sieltä löytyykin. Näin Stanley ja Aleksi puolustaa edelleen kuitenkin kahdella miehellä aata. Sinne saadaan vielä kaaren puolelle savu, jota se laittaa nyt vähän sitten kapuilta tuohon puolustuksen rattaisiin siellä, kun tietysti savussa on ne reikä. Ja ai. Lähtee hyvällä ajatuksella Jamppi sitä liikkumaan, sillä olisi meidän Aleksi liikkunut suoraan tähtäimeen. Sinne vetäytyy itse asiassa uusille boksille Astra, joten näkee myös tonne CTC. Ja näkö jotain valoa, lähdetään laittamaan Jamppi, spottaa kaverit ja tiedät, että siellä se uusi on. Sieltä pääsee kuitenkin Astra vaihtamaan kulma-arvi, niin näki tonkin liikkeen. Ja sieltä Jamppi on tulossa hirveetä höökiä selkää, jo ei kuitenkaan vielä tuu asekkäräs, joten ei sieltä Frage saada. Sieltä poimii Astra esimerkiksi poimii toisen ja näin jätetään Arvidin lopulta yksinään saakka sieltä. Astra pois ei kuitenkaan haista, että CTstä on tullut Stanley jo noin lähelle. Pehmittyy puoli. Kaksi tuota naattia, ei kannata ottaa suhun Arvidin spreijaa, mutta ei se riitä. Ei riitä tarkkuus siinä 16, 13.